Morjesta! Tällä videolla esittelen Caldwellin LeadSled 3 ampumatuen. LeadSled 3 ampumatuki on erittäin tukevaa tekoa, vaimentaa aseen rekyliä jopa 95%. Eli tätä voi näin ollen käyttää myös suuri rekyylisille aseille. Ja mikäli lähdet kohdistamaan jotain suurempi rekyylistä asetta, suositellaan laitettavaksi tämmöiseen painokelkkaan vähän painoa, jotta tuki pysyy hyvin paikallaan. Painavaa tavaraa, mikä mahtuu. Tämä kelkka on säädettävissä. Siinä voi käyttää esimerkiksi levypainoja. Mulla on luoteja tässä nyt laitettu. Metallilevyjä, mitä vaan löytyy. Ampumatuessa on myös korkeussäätö etupäässä. Pyörittämällä haetaan oikea korkeus. Ja sen jälkeen lukitaan asetus lukitusruuvista. LeadSled 3 ampumatuki on helppo koota mukana tulevien hyvien ohjeiden ansiosta. Uskallan sanoa, että tämä on yksi tukevimmista markkinoilta löytyvistä ampumatuista. Ampumatuen osat, jotka ovat kontaktissa aseen tukin kanssa, on pehmustettu, eikä mitään naarmuja pääse syntymään. Tuen alapinnalla on kumitassut pitämässä ampumatuen tukevasti paikallaan ja omalta osaltaan vievät rekyyliä ja värinöitä pois. LeadSled 3 ampumatuki painaa 6,8 kiloa ilman lisäpainoja. Pituutta on 68 senttiä, leveyttä 30 senttiä. Tämän erinomaisen ampumatuen voit tilata verkkokaupastamme ase- ja erä.fi.